Vietin viikonlopun mökillä ilman ruokaa ja teknologiaa. Tällä videolla kerron, mitä se teki mun keholle ja mielelle. Sinne meni. Nyt mä oon täällä yksin. Kahdeksan litraa vettä, niin on pärjättävä. Ennen mökille tuloa mä olin ollut syömättä jo 1 vuorokauden. Katsotaan käykö mulle samalla lailla kuin tälle linnulle. Kuolenko nälkään? Tämän ihmiskokeen tavoitteena on antaa keholle aikaa puhdistua ja mielelle rauhaa jatkuvista ärsykkeistä. Mulla on seurana ainoastaan yksinäisyys ja tylsyys. Tällä mökillä ei kukaan ollut pitkään aikaan, joten mun pitää järjestää tällä vähän paikkoja ja tehdä töitä. Mä tulin tänne mökille siksi, koska musta tuntuu, että mä olin hukannut mun elämän punaisen langan. Ja täällä yksin ollessa mä uskon, että mä pystyn taas löytämään sen. Mutta ennen sitä mun täytyy löytää jotain tekemistä, että mä saan ajan kulumaan. Sataa kevyesti lunta. Videolla vähän kommentointia, sen lisäksi, että mä oon lisännyt tähän päälle voice-overia. Tästä huusista on oikein tippunut peili. Särkynyt vähän tekemistä, siivota näitä. Myös poronsarvet on saanut kyytiä ja lennellyt. Lapikin on vähän kärsinyt. Tuon päästä vähän ruostunut. Mä ajattelin tasoittaa tuolle, mistä tultiin, niin siellä on vähän toi tien keskikohta noussut routumisen takia, niin mä tasotan sen, ettei osu öljypohja kiinni siihen. Nokkis kuitenkin nää lasit eka pois tästä. Ei satu yöllä vahinkoa, kun menee huussiin. Toki mä uskon, että mä tarvitsen huussia täällä, koska on paastoa. Ei oo mitään, mitä tulisi ulos. Hiukset vähän miten sattuu, mutta ei se haittaa, kun ollaan mökillä yksin. Nykyaikana kovin moni ei tunne kunnolla itseään, ja justiin yksinolo on semmonen asia, millä saa selkoa elämään, jos tuntuu, että on hukassa, ja sen avulla pystyy rakentamaan oman arvomaailmansa ja identiteettinsä pala palalta. Tuosta jos vähän tasottais ennen kuin tulee pimeetä. Kello alkaa olemaan yön 6, nyt on huhtikuun alku, vielä on vähän lunta ja jäätä. Ei näy tässä, mutta katsotaan. Ei näy hirveästi, mutta kyllä se pitää tasoittaa. Joutsenia. Mä mietin, että uppoako se, mutta kyllä se uppoo. Oh. Siinä on vähän hommaa. Tässä mistä mä nyt seison, tuohon nenäliinaan, kun mä näköjään oon tiputtanut aikaisemmin, niin toin 4 metrin matkan saan lapioitua, niin sit on hyvä. Joo, nyt saa riittää. Noniin, eiköhän siellä olemaan. Siellä on merkissä. Joo. Vähän parempi. Suora mennä lämmittää mökkiä. Ollaan raskaat työt tehty. Mä koen, että me mennään kaikki rikki lapsuudessa, niin kuin se huussin peili. Tästä muodostuu tunnelukkoja, mitkä rajoittaa meitä aikuiselämällä myöhemmin ja estää meitä pääsemästä meidän täyteen potentiaaliin. Näitä tunnelukkoja voi purkaa ja käsitellä, josta mä oon vähän niinku tekemässä tällä mökillä. Tää on ihan oma videoaiheensa, joten mä en kerro niistä sen enempää. Mä haluaisin vaan mainita, että miksi mä oon tänne mökille tullut. Eli tää on vähän tämmönen meditaatio, retriitti yksin, että ymmärrän paremmin vähän mitä mä haluan elämässä. Tiedän, että tämä video on aika filosofinen, mutta mä olisin kokeillut tällaista rehellistä lähestymistapaa. Mä haluan jakaa mun omia pohdintoja ja toivon, että niistä jollekin muullekin apua. Elämä on liian lyhyt, että ei tekisi sellaisia asioita, mitä itse haluaisi tehdä. Mä oon halunnut itse tehdä itseapuvideoita monta vuotta ja nyt vasta mä teen käytännössä ensimmäisen. Lämpimästi suosittelen sullekin, jos sulla on joku unelma, mitä sä haluaisit toteuttaa, niin ota rohkeasti ensimmäinen askel sitä kohti.
Ehkä tässä on jotain kotiin viemistä jo tältä reissulta. Mennään saunaan myöhemmin. Aletaanpas lämmittää takkaa, niin kun tulee pimeätä ja kylmä. Sua varmasti kiinnostaa kuulla, kuinka mä oon pärjännyt ilman ruokaa täällä ja teknologiaa. Raskaiden pihahommien jälkeen tuli vähän semmonen nälkä ja heikko olo. Ja täällä sisällä on kylmä, lämpötila on nollassa. Aina kun paastoaa, niin on vähän herkempi kylmyydelle. Mutta paastoamisessa on lukuisia hyviä puolia. Mä kerron niistä vähän myöhemmin lisää. Syttyhän se. Moni sanoo, että paastoamisessa vaikeinta on se alku, kun tulee ensimmäisen kerran nälkä. Moni kuvittelee, että ne kuolee nälkään, koska se nälkä sattuu vatsan pohjaan. Mutta se on vaan semmoinen vaihe alussa, joka menee aika nopeasti ohi ja sen jälkeen on helpompaa. Ennen kuin mennään paastoamisen hyötyihin, Mikälainen häkämyrkytys tästä tulee? niin mä oon kertoa yhdestä pienestä failista, mikä tuli tässä takkaa sytyttäessä. Hyvää päivää, kun tulee paljon savua. Nimittäin kun tää takkakaan ei ollut käytössä hetkeen, niin toi horni ei oikein vedä. Tää mökki alkoi nopeasti täyttymään savusta. Mä availin ikkunoita, ja kun mä menin parvelle avaamaan siellä olevaa ikkunaa, niin mä rupesin tuntemaan savun puskeva keuhkoihin. Sen verran lähellä oli häkämyrkytys, että mies lähtee tajua siellä ylhäällä. Sinne olisi jäänyt makaamaan. No mä kuitenkin pääsin pois sieltä onneksi ja mä menin avaamaan kaikki ikkunat ja ovet. Ja sain sitten savun pikkuhiljaa pois kämpästä. Että semmoista. Kannattaa olla varovainen, kun polttaa takkaa pitkän tauon jälkeen. Mutta senhän te tiedätte jo. Mutta asia, mistä moni ei tiedä, on paastoaminen ja sen hyödyt. Nimittäin se on yksittäinen paras asia, mitä voi tehdä omalle keholle. Tuntuu, että ihmiset on tottunut tunkemaan ruokaa sisälleen niin kuin 4 tunnin välein. Se ei ole kovin fiksua. Mä oon itse paastanut aika usein, mutta mä kerron, kuinka 3 vuorokautta ilman ruokaa vaikuttaa ihmisen kehoon ja mitä hyötyä siitä on vaihe vaiheelta. Ekan 16 tunnin aikana keho alkaa siirtymään glukoosin käyttämisestä energiana ketoneihin, joka alkaa käyttämään kehon rasvakudosta energiana. Ne on käytännössä parempaa polttoainetta aivoille ja sen huomaa silloin, kun keho on siirtynyt glukoosista ketoneihin, kun nälkä katoaa ja aivot toimii niin kuin rasvattu. Mieli on kristallin kirkas ja ajatus juoksee tosi hyvin. Ja yllättäen pystyy keskittymään tosi hyvin asioihin, mitä tekee vaikka työskentelyyn tai opiskeluun. Tähän vaiheeseen pääseminen on kaikista vaikeinta, koska se nälkä on aluksi aika voimakas, jos on tottunut glukoosin käyttämisen ravintona. Mutta kun glukoosia on käytetty maksasta ja lihaksista, mihin se varastoituu, niin silloin verensokeri alkaa tasaantumaan ja verensokeri vaikuttaa siihen nälkään. Eli silloin sulla ei enää tule nälkää samalla lailla kuin normaalisti. Ja kun mennään 16 tunnista 24 tuntia eli 1 vuorokauteen ja sitä eteenpäin, niin sitten lähtee semmoinen vesiturvotus pois, joka johtuu glukoosista, joka on kerännyt lihaksia muihin soluihin ylimääräistä nestettä. Kun sä katsot peiliin, niin sä huomaat, että sun kasvot on kaventunut ja sä näytät paljon paremmalta, kun on vähemmän sitä löllyä. Ja sitten samalla muutama kilo lähtee pois, mikä voi motivoida tosi paljon, jos haluaa pudottaa painoa. Ja tää on siis pelkästään vettä. Ja sitten kun ollaan 36 ja 48 tunnin kohdalla, eli 2 vuorokautta tulee täyteen, niin silloin tulee paras paastoamisen hyöty esille, eli alkaa autofagio, joka tarkoittaa solusyöntiä. Sun keho rupeaa käyttämään kaikkia viottuneita soluja, solun osia ja proteiineja ravinnokseen, eli rupeaa kierrättää semmoista, niin kuin, joka ei toimu sun kehossa. Ja monesti tällaiset asiat on semmoisia, jotka voi aiheuttaa sulle jotakin autoimmunisairauksia tai jotakin sellaisia ongelmia kehossa, sairastumisia, syövän esiasteita muun muassa ja niin edelleen. Niin keho alkaa niin kuin puistumaan näistä. Eli se on niin kuin pääsyy, miksi mä itse paastoan, eli mä huollan kehoani, kun mä tyhjennän sen. Keho ei pääse kunnolla puhdistumaan, jos ei saa tyhjä. Ja tätä moni ihminen ei tiedä. Sitten sä ajattelet, että eikö mulla ole lihakset, kun mä oon syömättä, mutta mullahan tätä ongelmaa ei ole, koska mulla ei ole lihaksia. Vitsi, ei mulla ole lihakset. 3 vuorokauden kohdalla, eli 2 tuntia kun tulee täyteen, niin keho alkaa muodostamaan kasvuhormoneja, eli sellaisia hormoneja, jotka suojelee lihaksia lihaskatapolialta. Eli sun keho ei käytä lihaksia aluksi. Eli voi mennä viikko tai pidempään, kun sun keho alkaa käyttää sun lihaksia ravintona. Ei käy vielä 3 vuorokauden kohdalla. Ja kasvuhormonien erittyminen päinvastoin auttaa lihaksia kasvamaan, jos mä rupean treenaamaan paastoamisen jälkeen, kun mä oon ravinnut itseään tietenkin. Mutta mä koen, että suurimmat hyödyt tulee 2 ja 3 vuorokauden kohdalla, ja mä yleensä on 3 vuorokautta syömättä. Joskus mä oon 1 päivän, ja joskus vaan 16 tuntia, joka on pätkäpaasto nimellä kulkee. Suosittelen kaikkia kokeilemaan pätkäpaastoa, eli käytännössä kun sä nukut, niin sä lisäät siihen ennen nukkumaan menoa ja heräämisen jälkeen muutaman tunnin, että sä et syö. Ja kun näin on tehnyt pari kertaa, niin voi kokeilla paastoamista pidempään. Huomenta. Kello on 6.
Mulla oli aamulla niin kova nälkä, että mä ajattelin, että mä lähden metsälle. Ja sitten mä rupesin miettimään, että ai niin, ettei Suomessa saa metsästä ilman metsästyslupia. Ilman, kun se oli vähän kylmä nukkua, kun täällä on näköjään -5 astetta lämmintä vaan. Ensi yönä lämmitetään sauna myös, niin on vähän lämpimämpi. Ajattelin, että olisin onkinut, mutta jää kyllä ensi kerralla. Ei hirveästi tee mieli olla täällä ulkona tämän paastaamisen takia, niin tuntuu niin kylmälle. Pikkasen paistaa kuitenkin aurinko. Täytyy sanoa, että kyllä aika menee hitaasti täällä. Siksi mä ajattelin käyttää tämän ajan hyödyksi ja ajattelin piirrellä vähän suunnitella monstereita meidän peliä, jota me kehitetään veljen kanssa. Ja saimme yhden pienen peitikan suunniteltua ja se päätyi meidän peliin asti. Mä löysin jonkun jääkäri-invalidi-lehden, hyvin vanhan sellaisen, ja tässä oli hauska tämmönen suomalaisen sotamiehen annos sokeria, on 30-40 grammaa. Hauskaa, että on ennen määrätty sokeria oikein. Sokeri on semmoista, mitä mä itse yritän välttää, koska suomalaiset saa aivan liikaa sokeria ruokavaliostaan. Ja mä itse seuraan matalan hiilihydraatin dieettiä, eli syön aika vähän hiilareita, sokeri on hiilihydraattia. Ja sen lisäksi mä oon välillä ketodietillä ja välillä mä paastoon niin kuin nyt. Ja yksi asia, kun paastoa, niin on tärkeää ottaa elektrolyyttejä ja suolaa. Eli sen takia mä otan tästä puhdistamaa elektrolyyttijauhetta, joka on oikein hyvän makusta. Ja kun paastoa, niin keho menettää elektrolyyttejä, niin kuin natriumia, kaliumia, magnesiumia ja kalsiumia. Niin näistä tulee 24 vuorokauden jälkeen puutetta, joten näitä kannattaa lisätä juomaan. Täällä voi välttää päänsäry ja krampit, jos paastoaa. Rupean sammuttaa. Rupean nyt pistää saunaa lämpenemään ja ei ole enää akkua hirveästi. Mä oon ollut tän loppujen ilman kännykkää, niin palataan. Se kun mä oon ollut ilman elektroniikkaa tällä mökillä, niin se on auttanut mua kyllä saamaan kiinni enemmän siitä, mitä mä oikeasti itse haluan elämältä. On auttanut vähentämään semmoista turhaa dopaminirottailua. No niin, kello alkaa olla 10 ja 60 tuntia on ollut syömättä. Tämmönen mökkireissu oli ilman ruokaa ja ärsykkeitä ja mä saisin syödä nyt 60 tunnin jälkeen, mutta mä taidan tehdä vaan kahvit, kun ei ole nälkä vielä jostain syystä. Se on sitten kotona kunnolla. No niin, sieltä saapuu vihdoin pelastus. Vähän myöhässä. Sovittiin 12, mutta tuli 20 yli. Piti vähän odottaa, mutta hyvä, päästään pois täältä.